pizzan tilaaminen puhelimella. Eli soitat pizzapuhelimen numeroon, sen jälkeen sun pitää tietää toimipaikkanumero. Mä oon nyt täällä Elvan Kebabissa, niin tämän toimipaikkanumero on 607. Sen jälkeen sun pitää tietää tuotennumero, sit sä vaan hyväksyt maksun ja sen jälkeen sä voit noutaa sun pizzan. Moikka, mulla oli pizza tilattuna. Yes, kiitos paljon.